рассчитываете? Зачем он тут сверху? Я рассчитывал, что он сюда никто уже не влезет. Vetää ihan kato koko. Так ты скажи. Kyllä se vaan ihan oikeesti. Se on lyhrääminen ollut joka ruudussa. Там нет. Ну посмотри сам. Есть там? No sit, niitä tulee sit jos se osuu se reikä kohdalle, mutta jos ei se osu, niin sit se ei oo. Nää on isompi. On heti kun se on palhaa. Nää on semmoista keskimallia. Mä melkein hakisin. Все вместе. Melkein kävin hakemaan sen toisen merkille. Ongittiin jonkun reikun takas ja otat vasta merkin mukaan sit saamista. Все подряд. Joo. Koska ei se oo, kyllä tässä alueessakin on oltava. Tämähän on lyhyellä alueella, jos on heinää. Tässähän on tässä ruudut muuallakin oltava. Tuolla keskellähän on ne venäläiset syöttöreijät, mutkista sanoo. Jos mitään saa, niin käy kolaa niitä. Nehän on tässä samat linjat.